Moi, eli tää on LPS Kitson ensimmäinen video. Ja siis kuitenkin mulla on entinen se joku MSP, se on mun kaveri tehnyt mun tilille sen videon, mutta tää on kuitenkin mun eka tää video. Ja sarjasta kuuluu jotain välinää kun Yksiklekin, tai siis sen omilla petseillä tuolla taustalla. Kuitenkin. Mulla rupeaa jatkossa tulee vähän enemmän videoita, sori kun tää on tullut näin myöhään muutenkin. Niin. Ja tässä videossa on, tästä tilissä on 2 käyttäjää. Tässä saattaa ehkä näkyä mun naama ja silleen vastaavaa näissä tulevissa videoissa. Ja sitten saattaa ehkä katsoa kun mä ratsastan, niin tulee ehkä sellaistakin videota. Katsotaan nyt vähän sekalainen tili, missä tulee vähän kaikkea, mutta enintään ehkä petsi. En mä tiedä, no kuitenkin. Ja tää on tämmönen pelkkä pikainen, minkä mä teen nopeasti, koska mun kamerasta loppuu akku ihan kohta. Mä oon ottanut kyllä niin paljon kuviin tai videoita mun yhdelle toiselle tilille, mutta se on yhdelle erimaalainen tili vastaava juttu. Mutta no, kuitenkin mä vaan tervehdin ja kerroin pikkaisen, että tälle tilille tulee nyt vähän enemmän videoita. Voisitteko supata ja tilata esim. LPS Fierannasta kisa, LPS XD, Super Little Spetsop 1 ja niin kuin kaikki. Ja LPS Nemo ja kaikki kenen videoita mä oon kattonut. Ja mä niistä ketkä näyttää naama, niin Tea Marika on tosi hyvä tyyppi. Ampublokkaa myös ja sitten Makeup Up. Se on tosi hyvä ja sitten, no okei, vähän kaikki on hyviä, mutta kuitenkin. Voisitteko supata ja tilata? Moikka!